No niin, Trophy Titaneja on lisää paketeissa ja myöskin Team of the Week. Ja täältä löytyy 97 Ronaldoa, Xavia, Baresia, Van Bastenia, Owenia ja sun muita pelaajia. Elikkä ihan hyviä pelaajia paketeissa olisi tietysti kiva saada joku noista korteista. Storessa heti ensimmäiseksi meillä on 2 player pickiä ja sen jälkeen runsaasti pelaajia paketeissa. Tänään olisi jokseenkin kiva saada jotain hyvää, koska se viime pakettien avauksen pettymys siitä, mikä se kortti, otetaan tuosta vaikka Demir Bey, se oli ja sitten 82 plus player picki, 91 Prime Icon Skulls, se oli semmonen pettymys, se yhdessä Snipuksin kanssa avattiin, että nyt siitä pettymyksestä on pikkuhiljaa selvitty, ja Storessa meillä 23 pakettia, en osaa sanoa avataanko ihan kaikkia paketteja tänään, aika näyttää, täällä ekana jotain tylsiä pronssipaketteja, Jumbo Gold Pack on ensimmäinen paketti, joka lähetetään tosta avautumaan, ja täältä tuloksena ei mitään, joten XL vaan eteenpäin tänään. Tarkoituksena olisi, mä näytän kohta, että mitä paketteja meillä muun muassa sieltä löytyy. Hetkonen, miksei vaan quicksella tätä, en mä tee tuolla mitään, saadaan sieltä 227 koissia. Ja nyt sitten Storesta löytyisi, meillä on muun muassa 85x10 players paketti ja sitten 82x20 players pack. Mä en tiedä, että kumpi näistä on sellainen, että minkä mä haluan avata. Me ei molempi avata tänään. Voisi olla ehkä tää 85x10 vai 82x20. Pitäisikö me avata 85x10 tänään? Se voisi olla. Avataan nyt tähän väliin 84 plus players pack, eli 2 vähintään 84 rating pelaajaa. Ja täältä Trophy Titans Icon, se on 89 Kenny Dalglish. Tää on yksi niistä huonoimmista, mitä tällä hetkellä on, mutta tää on silti Trophy Titans Icon pelaaja. Tää on itse asiassa ensimmäinen ikonikortti, minkä mä saan paketista ilman, että se on ikonipaketti. Joten siinä mielessä isot plussat. Mä en yhtään tiedä, mikä tän arvo on. Kenny Dalglishistahan on paljon parempiakin versioita. Tällä on 88 pace, 90 shooting. Mä veikkaan, että harvinaisuustasoltaan tää ei oo ehkä ihan sitä luokkaa, mitä tavallaan jotkut muut ikonit, mutta silti hei, se, että me saadaan paketista tämmönen, niin siitä me ollaan enemmän kuin kiitollisia. Painetaan X ja katsotaan kohta ton arvo. Tää on untradeable, mutta hullu kortti ja myös Kai Havertz sieltä. Ikonipelaaja. Se on toinen paketti, mitä tässä pakettiavauksessa. No joo, arvo älyttömän vähän, 40 tonnia, joten itse asiassa alle 40 tonnia. Miten tää näin halpa on? En mä jotenkin tajunnut, että tää on näin halpa kortti. Voiko sit olla, että näitä on jotenkin niin helppo saada? No mut silti hei, se on Trophy Titans ikoni. Se on yksi niistä huonoimmista, mitä paketeissa nyt on. Mä en tiedä miksi, mut vähän tasapainotetaan tilannetta ja avataan pronssipaketti, koska näitäkin pronssipelaajia me tarvitaan, jotta me voidaan tehdä eräitä paketteja sitten tuolta Squad Building Challengeista. Okei, ollaan silti. Otetaan vastaan se ihan kivana. Ja Jumbo Premium Gold 26 packi. Se olisi voinut olla joku niin paljon parempi. Täältä valot, se on Epson ja CM. Se on 83 Fabian, eli PSG:n espanjalainen keskikenttäpelaaja. Ja heitetään nämä kyseiset pelaajat klubiin. Tosta RB Leipzigin crowd chant, sillä me ei tehdä yhtään mitään, joten se heitettiin Quicksen listalle. Saatiin nyt sitten ikoni, valitettavasti se on varmasti kaikista helpoin saada, mitä oikeastaan ikinä. Täältäkin valo tulee, se on jälleen Espanja, se on toppari. Se on 86 Laporte, ei ollenkaan huono, eli päivän toinen walkoutti. Dalglish oli totta kai se
se ensimmäinen. Laporte, Coutinho, Delort ja Martinez ja heitetään nämä kyseiset pelaajat klubiin. Ja sitten menemme eteenpäin, eli paketteja 18 ja 11 Gold Players paketti 11 kultapelaajaa. Yksi niistä on Rare, se ei ole trade, se siis ei ole toi valollinen pelaaja, joten voidaan mennä hyvillä mielin eteenpäin. Ei tarvii sitä jäädä sen enempää katsomaan. Wilsonia, Bergwijnia, Evansia, sun muuta. Tarkovski, saadaanko transfer listalle? Saadaan, miten Spet Raassa saadaan myöskin hänet, eli ei tarvitse lähteä kumpaakaan näistä pelaajista sitten erikseen quickselaamaan. Ja nyt sitten Small Electrum Players paketti voisi olla se seuraava paketti listalla, sieltä Hoperare pelaa, joten eteenpäin vaan, näitä me ei ruveta sen enempää. Totta kai sieltä muutama kultapelaajakin tulee, mutta niilläkään me ei taideta hirveästi mitään tehdä. Ja nytten pitäisikö avata Premium Electrum Players paketti. Katsotaan mitäs täältä. Ei mitään erikoista, joten X:llä vaan nopeasti eteenpäin. Ja sieltä, no ei jäädä tätäkään pakettia sen pidemmäksi aikaa ihmettelemään. Koska edelleen Storessa on muutama semmonen huikea paketti, joita mä haluan tänään avata. Ja sitten myöskin totta kai jossain kohtaa lähdetään preview-paketin pariin, eli semmoisenkin mä haluan tälle päivälle napata tästä noipelaa, että heitetään klubiin. Itse asiassa voitaisiin tähän väliin se preview-paketti tuolta käydä katsomassa. Onko täällä jotain? 10 coinsin pakettia ei valitettavasti ole. Tästä Premium Gold Preview Packi. Joku hyvä? No ei. Ei tuo ainakaan valollista pelaajaa, joten en usko, että onko se Ibrahimovic, tai ainakin näyttää vahvasti kyllä. Ei kuitenkaan nyt osteta Ibraa, koska emme sillä nyt tässä tilanteessa mitään tee. Täällä myös 100 000 paketti, katsotaan säästetäänkö sitä ehkä hieman myöhemmälle. 84 plus Rare Gold Player Pack, eli tässä on paketti, josta tulee yksi pelaaja, joka on vähintään 84 arvoinen. Valot totta kai, se on selvä juttu, se on Italia CDM, se on 84 Tonali, eli AC Milanin keskikenttäpelaaja. Voimme sen heittää rauhassa klubiin. Emme sitä tarvitse sen enempää. Tai siis tarvitaan me sitä johonkin SPC:hen mahdollisesti, mutta ei mihinkään muuhun. Mä en tiedä, miksi mä haluan avata nämä pronssipaketitkin. Mua jotenkin häiritsee, jos ne jää tavallaan roikkumaan tänne ilmaan. Ei tarvi niistä keskustella. Mitäs muuta täältä? Pitäisikö avata Prime Gold Players paketti? 12 kulta pelaajaa, 6 rarea ja yksi on vähintään 82, taas siis 45 000 paketti. Ja valot sieltä tulee, oisko joku hyvä Espanja? Ei se mikään hyvä, se on Asensio, eikä olekin kyllä vaan. Asensio, joka todennäköisesti kaikesta huolimatta tulee allekirjoittamaan uuden jatkosopimuksen Real Madridin kanssa. Elikkä pitkään oli huhuja siitä, että Asensio oli lähdössä Realista. Puhuttiin jopa, että hän olisi valmis tekemään Barcelonan kanssa sopimukseen, mutta nyt näyttää siltä, että jatkosopimus Realin kanssa syntyy, ja ehkä se kuitenkin on se paras ratkaisu sekä Asensioon että Realin kannalta. Asensio kuitenkin, se on hyvä pelaaja. Se on hyvä pelaaja ehdottomasti, mutta vähän semmonen ailahtelevainen, että välillä niinku näyttää, että hommat sujuu tosi hyvin ja välillä sit taas vähän kehnompaa meininkiä. No niin, ja sitten taas näitä paketteja skipataan vaan, ei katsota noita, mutta mä, niin kuin sanoin, mä haluan ne silti alta pois. Nursee, noita heitetään tonne klubiin, ja sitten 9 pakettia. Pitäisikö avata Prime Electrum Players paketti tästä seuraavana? Nää on vähän semmonen hitti tai huti, nyt tulee ainakin valot. Onko se Vlahovic? Kyllä, Dusan Vlahovic, 84 reitet, serbialainen kärkihyökkääjä Juventuksesta.
ihan ok, 84 ja 283, nämä on myös tradeable kortteja, että niinku noin niinku squad building challenge tasolla ihan hyviä lappuja sieltä tulee. Sitten voitaisiin avata small prime gold players paketti, paketit pikkuhiljaa vähenee, ja täältäkin valollinen pelaaja, se on, se on jotenkin aina, se on 84 Canales, joka myös aikoinaan Real Madridia edusti. En tiedä kuinka moni mahtaa sitä ajanjaksoa muistaa. Heitetään kaikki nämä pelaajat klubiin. Hyvää SPC-kamaa totta kai tarvitaan aina. Sitä ei yksinkertaisesti voi liikaa olla. Siis mä oon kyllä hypeissä siitä, että me saatiin Trophy Titans Icon kortti, mutta kääntöpuolena vähän ehkä harmittaa se, että se on niin tavallaan käyttökelvoton, tai se, että eihän me sillä tulla pelaamaan, se on niinku, se on ihan selvä juttu, ja no ei, siis niin, se oli eka ikoni, mitä saatiin tässä Fifassa silleen ilman, että se oli ikonipaketti, eli en tiennyt, että sieltä tulee ikoni, mutta se olisi tietysti voinut olla joku paljon parempikin, ja se olisi voinut korvata meidän 91 Goals pettymystä niin sanotusti. Avataan vielä tää, sit me avataan tämä ja sitten päivän kruunaa 85x10 players paketti. Siitä toivottavasti tulee hullua. Mutta sitä ennen Rare Mega Pack, eli onko tämä nyt 55 tonnin paketti. Sieltä tulee walkout. Kuka se on? Se on Espanja. Laportea se taas meille tarjoaa. Aina siis. Tää on kyllä niin tätä. Tää on kyllä niin tätä, espanjalainen walkout, ja se on aina Laporte, tai sit se on De Gea. Melkein aina se menee näin. Onneksi Laporte nyt suostui menemään tonne transferlistalle, koska en ois kyllä. Saadaanko Unai Emerystä? Ei saada mitään. Elikkä kaksi pakettia jäljellä. Kaksi pakettia jäljellä. Meillä on 384 plus players paketti ja sitten 85x10. Nämä paketit säästetään myöhemmälle pakettien avaukselle. Nyt 384, toivottavasti jotain hyviä. Painetaan se, pistetään nenällä liikkeelle. Tosta. Nyt. Oisko joku hyvä? Walkout se on. Se on walkout ja se on taas Espanja. Se on CM. Ja se on 86 Parejo. Okei, siis no walkout ja 86, se olisi voinut olla joku huonompikin. Näitä walkoutteja on tänään tullut silleen, no ihan okosti, katsotaan mitä Parejon alla on. Sieltä voi jotain ihan hyvää olla, en tiedä. Parejo, Jorginho ja Sancho, eli kaikki pelaajia, joita mulla tällä hetkellä klubissa ei ole. Se on ihan positiivinen asia, 86, 85 ja 84. Joka tapauksessa paljon jättää kyllä toivomisen varaa vielä tälle viimeiselle paketille. Millä tavalla me se tullaan avaamaan, mä en sitä vielä tiedä, mutta jotain spesiaalia meidän täytyy tällaisen paketin ympärille keksiä, koska tää on hullu paketti. Harvoin tulee pakettia, jossa on 10 vähintään 85 rated pelaajaa, vai pitäisikö meidän säästää tää totsea varten? Vastaus on ei, nimittäin tää me säästetään, mutta tätä me ei. Tää me jätetään nyt, tää me avataan nyt, koska mä en jaksa enää odottaa. Elikkä lasit pois, paketti pyörimään, käsi silmien eteen. Me ei nähdä sitä, että mitä sieltä tulee, me nähdään vasta kohta. Sieltä se pikkuhiljaa varmasti tulee ja voimme laskea 5. 1. Mä toivon, että siellä on joku Trophy Titans Ronaldo, 97. Se olisi hullua. 1, 2, 3, 4 ja 5. Mä vähän raotan. Näkyykö siellä jotain spessua? Vähän en edes näe. Mä näin jo jotain. Mä näen, että siinä on 87 inform Steven Berghuis, miten se kuuluukaan sanoa. Inform kannessa. Tän alla voi olla jotain hyvää. En tiedä mitä, mutta jotain. Toivottavasti siellä jotain korkeampi rating pelaaja kuin vain. Ei 87 voi olla se korkein rating pelaaja. No, mitä me tässä löpistää? Painetaan X ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Please, jotain hyvää. Please. Okei. Me saadaan 287 informia.
Bojanga sekä Berghuis. Okei, ihan jees. Sitten me saadaan 90 Neuer, jälleen kerran, ihan jees. Sitten me saadaan 288, Modric sekä Ruben Dias. Ihan ok. 86 Siro Immobile, 86 Mendy, 286. Sitten 285 Gerard Moreno sekä Diogo Jota sekä vielä päivän kolmas Aymeric Laporte. Eli näitä saatiin 3 kappaletta tänään. Ihan ok 85-10. Ihan ok, sanotaanko näin. Laportelle me tehdään myöhemmin jotain, me ei tarvi sitä nyt murehtia. Joka tapauksessa toivottavasti piditte tästä pakettien avauksesta. Saatiin yksi ikoni, se oli ehkä se halvin mahdollinen, mitä marketista löytyy. Ja ihan ok pelaaja, paljon walkoutteja, se on niinku positiivinen asia. Toivottavasti piditte, mähän just sanoin sen. Tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Nyt se on mun puolesta. Moi!